Moikkelis moi kaikille! Jatketaan Sims 3 nälkäpeliä. Viime jaksossa meillä oli ensimmäinen haaste. Mä oon tänne asetellut seuraavat haasteen liittyvät objektit tonne valmiiksi. Ja tosiaan viime haasteen hävisi... Mikä se on nimi oli? Katrina, oliko? Joo, Katrina. Ja älkää näistä välittää, kun mun piti poistaa se pöytä täältä, niin mä heitin ne tänne. Joku saa tiskata ne jossain vaiheessa. Ai niin, siellä on kyllä ruokaa. Toi pitää poistaa kyllä itse. Cereal. Joo. Ja voitteet oli... Ai niin, mun pitää nää kytkeä päälle. Joo. No niin. Eli Klaara ja Maximus voitti tuon viime pelin, niin... Tai viime haasteen, niin he pääs tänne. En saa muasti. Täällä on näköjään vähän nälkästä jo porukka taas. En tiedä miksi, niin hän sai syödä tuolla haasteessa vähän sen. Noni, diskatkaa vähän se. Noni, diskatkaa vähän sen näitä astioita, niin. Ai niin, joo tämä, oliko tämä Erik? Joo, Erikki muuttuisi ihmisuudeksi, koska hänellä on tarpeet niin alhaalla. Joo, et tämmönen hän oikeasti on. Mitä täällä on? Hungry like the wolf. Ah. Hän on tosi nälkäinen ilmeisesti. No se ei ole hyvä täällä nälkäpelissä sitten, koska täällä ei ikinä tiedä, että milloin saa seuraavan aterian. Hetkinen, nyt on yö ja ainoastaan yksi ihminen nukkuu. Ja se on Kathleen. Mä muuten tarvin Kathleenin apua tänne seuraavan haasteeseen, koska hän saa taikojensa avulla tuhota noi TV:t. Ah, jäätelöauto menee siellä keskelle yötä kyllä. Vähän kummallista. Okei, okay. No ei nyt keskellä yötä, kello on puoli kymmenen. Näyttää siltä, että toi pallo, mitä noin heittelee, on kaikkien suosikki lelu täällä areenalla. Ja vessanpönttö on vielä rikki, ja se on näköjään mennyt vähän... Hyi, se on ihan likainen. Kauheeta. Ai niin. Mitä kat... Joo, posti pitää nyt. Ketä on hereillä? Ja ketä ei tee mitään? Sinä! Ai niin, sä oot tuolla voittajahuoneessa. Miguel? Okei, sit kun ne lopettaa... No, Ray, okei. Sinä saat maksaa laskut, koska mä en halua, että tänne tulee ulosottomies yhtäkkiä. Ja vie jonkun tärkeän objektin, mikä liittyy tähän peliin sitten. Ja sit tietenkin näitten noi mieliala laskee vielä enemmän, jos täällä käy ulosottomies, niin... Ja se ei kunnolla liity peliin, niin olisi parempi, että ei nyt tule ollenkaan semmoista tänne. Mitä sä teet? Ei! Ettikö se ruokaa? Tai jotain? No, kelataan vähän, katsotaan, että tuleeko inventaario mitään. Ei muuten tuu. Vähän turhaan sä nyt kaivelet sitä. Ja hygieniaa vaan laski. Ja uusiksi! Okei. Okay. Ei siellä oo mitään. Mutta aamupala tulee tässä jossain vaiheessa, niin... Hei! Mitäs täällä... voittaatte. Ei suostu menee saman sänkyyn nukkumaan. Ehkä mun pitäisi tehdä tänne joku toinen vuode. Sä vaikka nukkuu siinä... Siinäkin, siinä sohvalla. Se on kyllä vähän kummallista, että Sims-tyypit ei voi nukkua koko yötä sohvaan. Ne pystyy ainoastaan torkkumaan sinne joku tunnin ja sit väkisin herää jostain syystä. No pistetään tänne nyt joku sänky. Ei kyllä yhtään sovi tänne, mutta hätä ei lue lakia. Toi oli ihan tommonen. Vähän hienompi laitetaan nytten, koska tää on kuitenkin voittajien huone. Hehan ansaitsevat parasta. Vaikka tämmönen. Ei, ei. Se on vähän vanha-aikainen. Pistetään tää nytten. Okei, sinä saa mennä sinne nukkumaan. Ja hän vain kaivelee roskista. Et sä löydä sieltä mitään, mitä... Miksi sä kaivelet sitä? Ja Katrina on täällä vielä. Hän missaa tuon ensaamupala nyt myös, koska joutui tänne. Että vähän huonolta vaikuttaa nytten asiat hänelle. En tiedä, et saaks se sit seuraavan aamupalan sen jälkeen. Jollei saa, niin sit alkaa kyllä ole vähän... No tietenkin hän voi vielä voittaa ton haasteen ehkä. Vai... En mä tiedä. Suostuuko se korjaamaan mitään, jos sillä on kamala nälkä? Se on vähän ärsyttävää Simsissä, kun ne on tommosia. Hän menee suihkuun.
Joo, kaikki sängyt on viety. Kyllä. Mitäs kaikki nukkuu? Nikita ja Ray ja toi Miguel ja Kathleen. Kattokaa, mä oon vähän oppinut näiden hahmojen nimiä jo. Yes. Muuten selviytyjät alkoi televisiosta juuri. Ja siinä on vähän sama juttu. Niin kuin pitää oppia niiden kilpailijoiden nimet ja vähän tutustua niihin peliaikana. Se on vähän sama juttu kuin tää, paitsi siellä ei tietenkään kuole ketään, ainakaan toivottavasti, niin joo. Hän siivoo myös, hyvä. Paitsi sitten ei ole kyllä hyötyä, koska ainakin joku vetää ton vessanpöntön, niin toi täyttyy taas. Niin tämä, onks tää? Vaan katsoin, että onko se likainen tai jotain. Menikö Maximus nukkumaan? Yes. Se on kyllä vähän kummallista, että Simit ei suostu mene samaan sänkyyn nukkumaan, vaikka ne olisi kuinka väsyneitä tahansa. Mun tietääkseni ainakin. Paitsi jos tietenkin ne jotain parhaita ystäviä tai sitten niillä on joku suhde meneillään. He! Ai, se olit sinä vaan. Okei. Ei mitään sitten. Joo, Erkki vaan siivoilee. Se kaksi pyyhkis noin vedet tuolta ja nyt se tiskaa. Meidän pitää tosiaan tehdä joku palkinto hyvälle käytökselle. Niinpä, hän on ahkerin eikä pääse nukkumaan minnekään. Mitä sä teet? Ei! No mut varmaan vähän se ihmettelee, että mitä hän puuhaa. Ei tiedä, että hän on ihmissusi. Erik, lopeta! Mennäänkö sä tuhota meidän areena? Ja nyt se itkee. What? Eikö se katuu, kun se tuhosi ton tuolin? Nyt se menee nukkumaan. Hyvä. Hei, okei, ei vielä, ei vielä. Mä miettin sen aamupalaa, mutta ei tosiaan vielä. Täällä vaan nautitaan elämästä. Mitä sä syöt? Mitä toi on? Hyi, noin taivoja! En mä tiedä, onko ne niinku oikeet taivoja, mutta... Älä muuten syö niitä. Ei. Noin mä voin sitä estääkään, koska mun mielestä Anko syö noita, niin on pieni chanssi, että muuttuu zombiksi. Ja se on vähän tyhmää mun mielestä, että Simit itestä syö niitä. Mutta on nyt hyvä, kun nää on täällä. Nää voi tarjolla aamupalan. Siis nämä voittajat täällä. Mut ei vielä. Olisiko joskus 5-6 aikaan hyvä? Täällä vaan nukkuu porukka. Hei, ainakaan saa kyllä nytten ruokaa. No Katrinalla ei mene hyvin. Hänen mielialansa on tosi alhaalla. Miserable. Pitääkö sun seistä just tossa? Et sä voi... Niinku ottaa yhden askelen taaksepäin, niin olisi varmaan vähän mukavampaa. Mulla on napit vähän sekasin nytte. Painele jotain ihan random nappuloita. Milloin toi meinaa muuttuu takas ihmiseksi toi Erikki nytte? Aika hurjan näköinen. Eikö se on nyt noin taas tuolla? Mä ihmettelen, ketä ääntelee täällä jossain, mutta se taisi tullakin tuolta. Ootas, katsoinko sen televisiota? Koska mä en näe tuossa mitään. Katsoinko se telkkaria? Joo. Okei. Onko tää nyt joku bugi tai... Miksi mä en näe siinä mitään? Okei, vähän huolestuttavaa. Toivottavasti mun Sims ei ole menossa rikki. Tuossa tiimissä niin mun pitäisi pystyä tarkistamaan, että kaikki pelitiedostot on tallessa, mutta niin. Mulla on aika paljon modeja kanssa, niin saattaa vaikuttaa. Okei, olisiko nytten aamupalan aika? Klaara, jos vai mitä Maximus tekee? Hän nukkuu, ei häiritä nyt sitä. Sä voit nyt tarjolla aamupalan. Eli... sä oot toi ekoystävällinen, niin kaikki saa nytten tommoista... luomuruokaa aamupalaksi. Mitäs tarjollaan? Olisiko salaattia? Ei. Leipää ja hilloa. Kuulostaa parhaimmalta. Joo, onks tää nyt 4. aamu täällä? Joo. Aika pitkälle kaikki on selvinnyt. Joo. Ketään ei ole vielä kuollut. Pitäisikö alkaa laittaa 3 lautasellista ruokaa aamulla nytten? Joo, aletaan tehdä niin. Vähän haastetta tuodaan lisää peliä. No niin, ja sitten tänne vain ruuat. Siihen ja vaikka siihen. Jonnekin nyt vaan. Mutta en mä tiedä, saa ne siitä lautasta tuolla kaukaa. Jonne, come on. Noin. Okei, nyt katsotaan, ketä pääsee syömään. Varmaan Miguel menee nyt tää ainakin syömään. Joo. Kathleen olisi hereillä, mutta... niin mitä mä teen, jos Kathleen kuolee? Mä en saa näitä rikottua haastetta varten. Logiikkaa. Yes. Mä en muuten sitä miettinyt, mitä jos meidän noin
yliluonnolliset kuolee, niin ei saada näitä haasteita oikein tehtyä. No, ehkä hän ehtii syömään, jos hän lopettaisi ton shakin pelun nytte. Hei, Miguelkin tiskaa omat astiensa, sepäs hyvä. Katsotaan nyt vähän kaikkien näiden tarpeet, että ihan hyvin ne ilmeisesti pärjää. Ainakin tätä taitaa mennä kans syömään. Maximus, sinä olet täällä voittajahuoneessa, etkä oo syönyt. Aika iso virhe, sillä pian sä joudut takas areenalle, etkä saa syödä ollenkaan. Kathleen! No tietenkin Kathleen, ai niin, sä voit aikoo niitä ovenoita. Ja mä unohdin kokonaan. Paitsi jos ei sen nyt vahingossa syö myrkkyomenaa, niin... Joo. Katrina voi tosi huonosti. Kenen se nyt alkoi soittelee? Se puhuu kalastamisesta jonkun kanssa. Okei. Okay. Yllättävän rauhallinen, kun otetaan huomioon, että missä tilanteessa hän nyt on. Eli Nikita menee syömään. No niin, Maximuskin saa syötyä ennen kuin heidät heitetään tänne takas. Okei. Okay. Aha, Nikita ei oikein tiskaa omia astioitaan. Ketä pitää tuota... Oliko se sinä? Joku pitää jotain ihan kamalaa ääntä. Taisi olla hän. Mikä se nyt on? Se miettii puhelinta ja on valtavan pettynyt. Ei kai vain akku loppunut. Ei. Kuka nyt tän aiheutti? Kuka sinä olet? Nikita, sä rikot teidän suihkun. Nyt ketä ei pääse suihkuun. Ei. Noniin, ketä ei pääse nytten sitten suihkuun tulevaisuudessa, harmi. Paitsi jos mä oon antelias ja ostan heille uuden suihkun jossain vaiheessa, mutta eivät ole kyllä tehneet mitään semmoista, että ansaitsisi sen. No jotkut on kyllä vähän siivoilla ja semmoista, mutta... Kathleen! Ei! Sä voit taikoa niitä omia omenoitas. Kathleen pelaa aika raakaa peliä. Hän yrittää tahalteen niin kuin näännyttää muut, koska hän tietää, että hän voi itse syödä noita omenoita, mitä se taikoo, mutta silti syö muiden ruuat. Aika fiksua. Okei, aamupala alkaa olla syöty. Joo, noni. Katrina. Hän puhuu Angelikan kanssa. Taas toi Angelika. Kuka sinä olet, Angelika? Kuka ihme sä oikein oot? Noni, kaikki takaisin. Maximus kanssa ja Clara myös. Noni. Okei, eihän ketään jäänyt tänne. Ah, televisio toimii taas, mahtavaa. Ai Clara on vähän ruskettunut näköjään. En tiedä missä vaiheessa. Ah, rakeita sataa. Joskaan sisälle. Maximus? Kansisko josta sisälle, kun täällä sataa näitä rakeita? Ah, hän menee siivoo ton lavuaarin. Oho, onpas meillä ahkeraa väkeä täällä. Maximus on sairas, ei! No, ei olis kansinnu seistä tuolla sateessa niin kauaa. Ja Miguel täällä vain yksin seisoskelee. Alkaisko olla aika seuraavahan, vähän kuulosti jotain, seuraavaan haasteeseen. No okei, okay. Ekaks vähän odotetaan, että Kathleen saa tämän hoidettua. Hän menee valittaa tosta likaisesta vessanpöntöstä Claralle ilmeisesti. He tulee varmaan hyvin juttu, kun he koko ajan yrittää puhua toistensa kanssa. Katsotaan muuta kaikkia näitä suhteita. Ihan hyvin tulee ilmeisesti toistensa kanssa juttuun kaikki. Ray on Miguelin kanssa ystävystynyt. Maximus on myös Miguelin kanssa ystävystynyt. Oho, Miguelilla on monta kaveria. Maximus, Clara ja Ray. Okei. Okay. Oi Erik. Miksi sä oot vieläkin ihmissusi? Okei, okay. Ehkä hänen pitää syödä, että sitten voi muuttua taas ihmiseksi. No ei tosta ole mitään haittaa oikeastaan, että se on tommonen. Okei, okay, no niin Kathleen. Hetkinen. Miten mä... Eks mä nyt pysty tehdä... Hetkinen. Odotas. Olisiko tietokone sitten parempi? En. Mitä ihmettä? What? Olin aika varma, että mä pystyn tuhoamaan noin. Okei. Okay. No... Okei, okay, mene sä takasit sinne. Täällä kytketään tää takas. No, ehkä jos mä käynnistelen ja sammuttelen näitä, niin... Ei oo totta, mä tein ihan turhaa Kathleenistä noida, niin se voi tuhota näitä. Paitsi...
Pistä ne kaikki päälle nyt ainakin. Jos ne menee itestään rikki tän vesisateessa. Noni. Ray pitää hygieniastaan huolta näköjään. Ja Maximus vaan siivoo. No niin, televisiot, menkääs rikki. Ehkä tässä voisi tallentaa nytten tässä välissä. No niin. Mä vähän nopeutan tätä, että jos nää menis rikki tästä. Mitäs täällä on kokonnuttu? Epäilyttävää. No niin, televisiot, menkää rikki! Okei, koitetaas. Mä koitan räjäyttää ne jotenkin. Ammu. Ei! Okei, okei. Hetkinen. Eli raesade. Tai siis rakettei näköjään toimi niinku toi tavallinen sade. Ja mä laitan vesisateen, kyllä se sammuu tästä. Noniin. Mitä ihmettä, vesisade! Okei, on niin viimeinkin. Okei, täpäs oli dramaattista. Okei, eli näköjään toi raissade ei toimi samalla tavalla kuin vesisade. Niin katsotaan nyt, kun mä laitan vesisateen, niin menisikö noin televisiot sitten rikki. Okei, Rayllä ei ole mitään vielä. Katrinella on social networking. Okei, sitten ei olekaan sitten hyötyä. Logiikka on 2 pykälää Erikillä. Kathleenilla on kans logiikkaa 2 pykälää. Ja Nikitalla on pianonsoittoa. Ja tää on Terrified. Hän pelästys Erikin ulkomuotoa. Mistä on näin kovalla tää peli? Ihan yhtäkkiä. Oottakaa, mä vähän lasken tätä. Ettei käy niinku ekassa episodissa. Mä niinku mun kommentaru jää tänne pelinäänien alle. Puhelin tippus, voi voi! Mä en oo nähnyt animaatiota ennen, niin vähän yllätyin. Joo, ja Klaaralla ei mitään. Maximus, sillä on 2 pianonsoittoa. Tai 2 pykälää pianonsoittoa. 1 logiikka ja Sojourner. Oho, olipa se nopea! Näetekö se vaan sujahti tosta sekunnissa? Hei! Mitäs täällä tapahtuu? Mitä täällä tapahtuu? Älkää nyt tapelko. Televisiot, minkä rikki jo. Eiks mä tosiaan voi räjäyttää niitä? En. Ei näytä toimivan nyt tämä. Ehkä mä teen jonkun toisen haasteen. Tässä jossain vaiheessa. Okei. No mä taidan jättää tämän episodin tähän, että kiitos kun katsotte ja nähdään ensi jaksossa. Hei hei!